No, mitäs Sofia yöhön? Tuotin keli mukana Suomessa. Vähän rankempi vaan tämä saikko siihen. Ei nyt paleta. Ei. Täällä vaan vitu pyyhkeet olalla niinku biitsillä konsan. Meikä dikka jo nyt aika paljon. Ei vaikuta ollenkaan pahalta. Ei, ihan mieli. Nyt unta kaikkein kolmeen silmään ja... Huomenna voidaan vähän hymyillä. Niin, se on ihan hyvä.